Mihin sä oot matkalla? Ei mun ole ennenkään tarvinnut raportoida sulle kaikkea. Katso sillalla joku leffa yhdessä. Tai mentäis uimaan. Tai vaikka leivottais yhdessä jotain. Iske ihan oikeesti, mua ei kiinnosta. No hae ainakin mulle pyykit pestäväksi ennen kuin lähdet. Kyllä mä nyt omat pyykkini peseen. Tää. Noniin, mä menen. Nähdään illalla. Ai jaha, no hei sitten. Ei jätä ne mun pyykit rauhaa. Jos muksu kysyy, niin en epäile hetkeäkään ilmiantaa sinua. Tämä on kuivunutta verta. Haulla on varmaan alkanut. Marjapäivät. Hilloviikot. Soita Leenalle. Se tietäisi, mitä pitää tehdä. Enkä soita. Havu on tän viikon täällä. Ja minä hoidan tämän. On kaikenlaista. Onko me nyt oikealla hyllyllä sitten? Tää kaikkea täällä on. Voi pyhä sylvi. Mikä näistä kuuluu ottaa? En minä tiedä. Hei! Voisinko mä auttaa teitä jotenkin? Ei, meillä on kaikki hyvin. Niin te ootte varmaan näitä etsimässä. Minkälaista teille saisi olla? Löytyisi näitä normaaleita, ja sitten on pikkasen imukykyisempiä supermalleja, ja sitten löytyy yökäyttöön vielä plusmalleja. No nyt ymmärsit. Aivan kertakaikkisen väärin. En todellakaan. Me ollaan täällä ostamassa Juuri näitä. Kiitoksia avusta. Näitä etsittiin. Hyvää päivää. Hei, kato nyt vähän. Vain tänään hygieniatuotteet puoleen hintaan. Kehtoisinkin häpäistä isäuppus tuolla lailla. Kuunteletko sä edes? Pidä vahtia ja varata, jos joku tulee. Siivekkeet. Miksi näillä joillakin on siivet? Tulppa on kyllä väärässä paikassa. Pitäisikö ottaa näitä luotien mallisia? Ota nyt herra isä jotkut. Ja luodemallit on kyllä aika miekkäät. Ja nyt se myyjä tulee. Saisko kassalle 2 apua? Tää laite ei taaskaan lue näitä tamponeja. Kassoille tarvitaan pikaisesti henkilökuntaa. Toimi just äsken ihan hyvin. Kokeillaan vielä uusiksi. Ei varmaan kutsu myymäläpäällikkö. Joo, hei, ei kiitos. Mä en osta teiltä mitään. Noi ei ole edes mun. No, mitäs nyt sitten? Tarvitsisin tamponeja. Nyt mä ymmärrän. Tarvitsisin tamponeja. Mitä? Tamponeja! Joo. Ei, maksan hyvin, jos kysyy yhtään enempää.
Joo, okei. Se tekis 50 hakupalkkia. Mitä? En mä nyt niin paljon maksa. Okei, ei sitten. Hei, odota nyt. Ehkä me voidaan neuvotella. Nyt se tekis satkun. Tää. Moi. Me avu tiedetään. Eikä sitä tarvitse hävetä. Siis mistä te oikein puhutte? Puolukkopäivät. Punaiset viikot. Hilloviikot. Me ostettiin sulle nää. Joo, mulla on menkat. On ollut jo 2 vuotta, ei tää eka kerta oo. Siis tää. Oisit kysynyt äitiltä, se olisit tiennyt sanoa. Ehdotin sitä. Tehtiin me kaikki turhaan. No ette. Paljon te käytte rahaa näihin? Nää riittää yli vuodeksi. Miksi näillä joilla on siivet? Silloin kun mä puhun, toivon, et sä kuulet mua. Kun välillä vaan tuntuu, että et sä ees tunne mua. Aikuistuminen on vaikeet, niin pitääkin. Sä haluut vaan ymmärtää mua, niin minäkin. Sun ei tarvi pelkää, tuun kotiin aina ehjään. Tai ainakin yritän, mut joskus mä kaipaan jonkun päätä paijaa. Oot mulle se